Bobi, selviytynyt Moskovasta takaisin Helsinkiin. Kerro vähän, millainen oli viikonloppu. No, hyvä viikonloppu oli. Et oli kiva pelata ja vähän kikkakisaa ja tutustua uusiin pelaajiin eri joukkueista. Ne oli ihan mukava. Niin, toi oli varmaan sulle ensimmäinen tällainen kokemus. Oliko mitään ennakko-odotuksia sille? No, ei ollut kyllä. Vähän kyseli Lepältä ja Käntiltä, että mitä siellä tulevan pitää. Mutta olen joskus katsonut, mitä NRissä tapahtuu. Et vähän sitä on yritetty sieltä hakea niinku saman tyylistä tapahtumaa. Et hauska tapahtuma ja porukka ainakin näytti tykkäävän. Niin kessi. Päätit eilen sitten ratkaista kotoa. No joo, et se oli rankkarikisoilla meni ja päätin sitten ratkaista näköjään. Hei, nyt takaisin täällä työnteos. Kuinka tärkeää oli saada nyt kuitenkin pari päivää, vaikka olit siellä, niin kuitenkin vähän semmoista löysempää? No, kyllä se teki, että on ollut tiukka ohjelma, oltiin reissussa paljon ja niin kuin siellä ei ollut fyysisesti niin raskasta kuitenkaan, niin, ja pikkusen eri ympäristöön, niin teki ihan hyvää pääkopalle ja nyt taas freshinä uuteen. Niin, millaisessa jamassa sun mielestä joukkojen peli on tällä hetkellä? No, hyvässä jamassa. Et, viime peli nyt ei ollut paras meiltä, mutta kuitenkin täytyy katsoa kokonaiskuvaa, niin mun mielestä pelataan hyvällä tasolla. Ja hyvä sisunnut on tuosta viime pelistä, niin hyvä siitä. Tässä on se reilu 10 peliä vielä runkosarjaa jäljellä. Mitkä on ne jutut, mihin nyt pitää keskittyä ennen playereita? No, ei nyt saa liian isoa palaa haukata kerralla. Mennään päivä kerrallaan ja tehdään töitä joukkueena ja koitetaan parantaa meidän peliä vielä paremmaksi. Sen verran haukataan isoa palaa, että tällä viikolla on 4 peliä. Miltä se kuulostaa? No, mukavalta. Kiva se on pelata. Et mieluummin sitä pelaa kuin reenaa. Ja kiva pelata kotiyleisö edes taas pitkästä aikaa. No, nimenomaan. Että täällä on kuitenkin aina mukavampi pelaa kuin jossain muualla. Päästään kotiyleisö eteen, niin mikä se hieno. Kysytään huomisesta Baris-pelistä vielä sen verran. Ohtama on siellä vastassa tehnyt kans aika hyvin pisteitä, niin kumpi vetää huomen pidemmän korran? Toivottavasti meikäläinen ja jokerit. Ja kuka hoitaa jokereita huomeen voittomaan? Antti Pihlström. Loistavaa. Siitä tuli pieni uutinenkin. Kiitoksia. Kiitos.